Well, I think it was a good performance from both sides today, and both teams tried to play football. It wasn't kicking and running, it was like, I think, good quality football. And we tried our best, and well, it wasn't good enough, as you said, I agreed with you, it wasn't good enough. But I think I can look positive. It's still much work to do, but we're in the right way. Of course, correction, these easy mistakes, any passing way should be avoided. And I mean easy. When it's difficult, but when it's easy mistakes, then you could get punished. But I mean, it was like for our team, again, some players were playing first time against Hoiko, and it's a big thing for example, Tuomas Kula was first time playing against Hoiko away. Simon came on the pitch. First time against Hoiko, and of course it's exciting, and but I think they handled quite good the situation. So I was pleased with the performance. Of course, not result. You never satisfied with lost, but I look positive forward. Otetaan ensin hyvät asiat, eli se on hyvä, että Teemu Pukin ketsuppipullo on puoliksi auennut, eli hänellä oli nyt kuitenkin jo sit toinen maali tässä sarjassa, mutta tietysti täytyy olla huolissaan siitä, että monen muunkin ketsuppipullo pitäisi saada auettua. Ja me pelataan tällä hetkellä niin kuin vähän vaikeaa jalkapalloa. Jaro teki meidän pelaamisen vaikeaksi. Se on hyvin organisoitu, erittäin taisteleva joukko, joka pelaa hyvin palloa, kun saa pallon haltuunsa. Ja taas kerran Ville Wallenin aivan upea pelastus siellä. Yksi tähtitieteellisen hieno suoritus, eikö se ollut tämä nuori kaveri, joka sen teki. Ja epätasasta peliä. Odottaisin sellaista, niin kuin, että jos me oltaisiin saatu 5-10-15 minuutin aikana ekalla puolella se yksi maali tehtyä, kaksi maalia, se olisi helpottanut huomattavasti, mutta nyt kun se ei tule monesta paikasta, niin siinä tulee ehkä vähän sellaista tuskaisuutta. Mutta meillä on kuitenkin niin kova rutiini sieltä, että itsekin penkillä tuntuu siltä, että kyllä me se yksi sieltä vähintään tehdään, ja niin me tehtiin se kuninkaan pohjustuksella, että joku oli loukkaantunut, kun mä sanon kuningas, mutta mä oon ymmärtänyt, että moni muukin käyttää sitä nimeä. Mutta joka tapauksessa Jari loistava passi ja hyvä, kun saatiin se yksi maali sitten kuitenkin. Kun mietittiin, tietysti mekin ollaan viime aikoina käytetty rotaatiota ja meillä on Rampo Hakanpää, joka eilisessä harjoituksessa oikeastaan yritti jo ja piti niin kuin pystyä harjoittelemaan, mutta joudutaan odottaa vielä ainakin jonkun aikaa. Ja Massi Lindström sai tosiaan niin sanottu puujalan pohkeeseen jo ekassa tepsiottelussa. Ja sen jälkeen ollaan oltu vähän niin kuin aina, että ketkä on ne, jotka on terveenä ja pystyy pelaamaan. Ja oikeastaan Valtteri Moreno oli sitten niin tiedossa heti VPS-ottelun jälkeen. Siinä meillä on terve, erittäin lupaava myöskin, hyvä topparityyppi. Ja itse asiassa 10 metrillä testeessä meidän joukkueen nopein pelaaja, te tiedätte, että meillä on Rafinha muun muassa. Et tuntui hyvältä laittaa just Jaroa vastaan pelaamaan, koska siellä on Sese ja Niang ja näin päin pois, niin Valtsu, tosi, tosi hyvä suoritus. Kiitos Sääkä ja kysymyksiä. Ja Antti, se vaihto Sari Vitmasen verran ei näyttänyt kovin tyytyväiseltä siihen, mitä ajattelin siitä reaktiosta, ja perustelen nyt vielä, miksi juuri näin päin. Minusta ensinnäkin Teemu Pukki, jos ajatellaan niin kärjyvaihtoa, niin Teemu Pukki oli tänään selkeästi vaarallisempi, mitä Peraton oli. Ja Teemu pääsi kuitenkin niin kuin monta kertaa hyvin paikoille, ja minusta hänen pelinsä oli parempaa tänään. Et siis vaihto oli normaali vaihto, saatiin Jari kentälle ja peräti reaktio. Ne on musta mukavia, että väli tulee reaktiota, niin me käsittelemme taas hyvässä totutussa järjestyksessä, ja en halua tämän kauden aikana nähdä enää vastaavaa.